Räväytin aamulla silmäni auki ja katsoin kelloa ja sehän oli 6:28. Siinä hetkessä, vielä hämärässä makuuhuoneessa, se iski kirkkaasti päin näkyä. Nimittäin se ajatus, että minähän saa elää tänäänkin rakkaussuhteessa. No, voi että se tuntui hyvältä. Vaimo vielä köllötteli siinä vieressä ja olenhan minä 40 vuoden aikana oppinut häntä sen verran tuntemaan, että hän vain rakastaa minua, vaikka kohtuullisen hyvin tuntee minut. Ja se toinen asia, joka nyt siinä tällä kertaa ihan vielä kaikkein päällimmäisenä oli, että Jumala, joka tuntee minut aivan läpeensä, aivan kaikkinensa, silti vaan rakastaa minua. Ja saa elää rakkaussuhteessa Jumalan kanssa. Voi että se tuntui hyvältä. Kun sitten kahvit keittelin ja tätä elävää uutista lueskelin, niin en malttanut olla lukematta ensimmäistä Johanneksen kirjeestä, mitä Johannes kirjoitti Jumalan rakkaudesta. Vautsiko siellä oli hienoa tekstiä. Jumala ilmaisi meille rakkautensa sillä tavoin, että lähetti ainoan poikansa tähän pahaan maailmaan kuolemaan ja näihin tuomaan meille ikuisen elämän. Tästä näemme, millaista todellinen rakkaus on, kirjoittaa tämä Johannes. Ei meidän rakkautemme Jumalaan, vaan Jumalan rakkaus meihin. Tottahan se on, että tämä meidän rakkaus Jumalaa kohtaa, vaikka me joskus sitä hehkutamme kovastikin, niin kyllähän se nyt aika köppästä on verrattuna siihen, mitä Jumalan rakkaus meihin on. Tiedämme Jumalan rakastavan meitä, koska olemme saaneet tuntea hänen rakkauttaan ja koska uskomme, kun hän sanoo meidän olevan hänelle rakkaita. Meidän ei tarvitse pelätä Jumalaa tuomiopäivänä. Sen sijaan voimme kohdata hänet luottavasti ja iloisina, koska hän rakastaa meitä ja me rakastamme häntä. Meidän ei tarvitse pelätä ketään sellaista, jonka rakkaus meihin on täydellistä. Jumalan täydellinen rakkaus vie meiltä kokonaan pelon siitä, mitä hän mahdollisesti meille tekee. Jos meitä pelottaa, emme vielä ole täysin vakuuttuneita hänen rakkaudestaan. Näette siis, että rakkautemme häneen on seuraus siitä, että hän on ensin rakastanut meitä. Nämä on sellaisia tekstejä, että näitä kannattaa lukea uudestaan ja uudestaan. Jos meitä pelottaa, emme ole vielä täysin vakuuttuneita hänen rakkaudestaan. Olen ihan vakuuttunut siitä, että Jumala haluaisi meidän olevan täysin vakuuttuneita hänen rakkaudestaan. Koska se nyt vain on niin hoitavaa, se on vain niin turvallista, se on vain niin hyvää tekevää jokaiselle ihmiselle, että hän kokee olevansa rakastettu. Tärkeää on, että meillä on ihmisiä, jotka koemme, että nämä ihmiset rakastavat minua, niin he välittävät minusta. Mutta kaiken perusta on kuitenkin siellä, että Jumala rakastaa. Näillä ajatuksilla minä aion mennä tähän päivään ja näitä ajatuksia markkinoin sinullekin. Olet rakastettu.